25. koirakko liikkeelle Medien finaaliradalla. Heppu ja Mirva Tolvanen. Ja he edustavat Agility Poppo Lieksaa. Heidän sijoituksensa on 20. 4 radan jälkeen pisteitä 30,5. Ja tuonne 10 joukkoon on aivan täysin mahdollista vielä itsensä tunkea. Vaatii nopeaa aikaa ja hyvää sijoitusta varmaankin. Sieltä tulee kieltovirhe, mikä tarkoittaa, että ei enää kamppailla 10 parhaan joukosta ja sitten mennäänkin jo rypikkäinen taulutusten puolelle. Viimeiset kiemurat sieltä ja sitten nautiskellaan tämä loppusuora upeasti. Näin!